Tervetuloa Kim Somervuoren näyttelyyn. Meillä on Kim itse paikalla ja sitten on minä, galleristi Veikko Halmetoja ja sitten mun koira Fred, joka ei suostu olemaan rauhaston lattialla, niin se kulkee nyt tässä mukana. Me katsotaan muutama Kimin teos ja jutellaan niistä, niin saatte vähän ikään kuin järjestämme näin taiteilijatapaamisen videon välityksellä. Aloitetaan tästä ekasta työstä, mikä oli oikeastaan se ensimmäinen työ, mikä siis valittiin tähän näyttelyyn, ja tämä oli kutsukortissa myös tämä teos. Millä tavalla onko tämä jonkun uuden alku, miksi juuri tämä valikoitu tänne? Missä vaiheessa tuntuu, että tämä teos on valmis? No silloin piti ruveta maalaa tätä näyttelyä tai keskittyä tähän hommaan, niin oli joitakin teoksia valmiina. Ja sitten tämä tuntui hyvältä jotenkin sellaisena, että kaikissa näyttelyissä on sellainen punainen lanka takana materiaalien tai jonkun muun suhteen. Vähän niin kuin sellainen, mihin mä haluan viedä sitä, niin vaikutti siihen sopivat teokset. Tässä musta on niin kuin jotenkin olennaista se, että kun sä oot käyttänyt nyt sitä öljyliitua, niin tässä se näkyy tosi hyvin tässä nimeämässä työssä se, että sä oot tehnyt sitä myös niin, että se liitu on ikään kuin se kangas on ollut jonkun pohjan päällä lattialla tai jonkun kovaa vasten kuitenkin. Niin sit kun sä oot käyttänyt sitä liitua, niin siellä näkyy niinku niitä sen lattian tai mikä levy siellä nyt sitten onkin ollut, niin sen jälkiä. Ja se paljastaa myös sen, että sä oot pingattanut tämän jälkikäteen. Kyllä, ja aika iso osa näistä teoksista nyt tällä kertaa tehty just sillä lailla, että pingatettu jälkikäteen, että sitä pystyy työstämään paljon kovempaa. Ja sitten siinä pystyy niinku ratkaisemaan myös sen, että haluaako sen teoksen jatkuvan niinku reunan yli vai ei, koska osassa teoksissa se on varmaan tosi tärkeää ja joissakin taas sitten nimenomaan parempi, että se ei kauheasti jatku. Kyllä joo, ja sitten jos on valmis pohja, niin tulee joku ihmistressi, että mitä tähän nyt sitten maalaisi. Että tavallaan jos tekee etukäteen sen. Sitten kun kangas on niinku vapaana, niin se on melkein paperi, että siihen pystyy tosi hyvin niinku piirtämään maalaa, että missä kohta tyytyväinen sitten niinku siihen. Tässä on myös näitä sulle tyypillisiä hahmoja, joita erilaisia hahmoja löytyy useimmista teoksista, kuten tästä isosta teoksesta, missä ilmeisesti tämä näyttelyn nimikin vähän sieltä siintää vielä taustalla. Joo, siinä on maalausmallissa ok. Maalauksen fiilistelyä, materiaalifiilistelyä. On yksi sellainen niin läpiteema oikeastaan tässä näyttelyssä. Siinä kaksi jammua fiilistelee sitä, tai puhuvat siitä, kuinka ihanaa on maalata. Ja tässä on hauska, tässä on niin selkeästi niin spraymaailmalla tehty pintaa, sitten on oikein tämmöinen niin maalauksellinen pinta ja sitten on vielä tämmöinen selkeä piirustus, että tulee hienoja kontrasteja. Kyllä, joo. Ja samalla tavalla se piirustus näkyy tässä mun lempparityössä, mikä on tässä tämän näyttelyn aikana kasvanut mulle sellaiseksi ehkä näyttelyn tärkeimmäksi teokseksi. Siinä on jotenkin mun silmin niin tosi voimakkaasti semmoinen 1900-luvun maalaustaiteen kaikki eri kerrostumat yhdessä työssä. Ja niin jos mä näkisin tämän jossain vaikka MoMAn niin kuin seinällä, niin en mä osaisi heti sanoa, että miltä vuosikymmeneltä 1900-luvulta tämä on, vai onko se 20-luvulta 2020. Ja tässähän on tämä piirustusjälki ja sitten tämä niin kuin voimakkaampi pinta tosi hienossa vuoropuhelussa, aika rennonoloinen työ. Joo, kyllä. Tämä on viimeisin, mikä on valmistunut tähän näyttelyyn. Ja sitten sille ehkä, en osaa sanoa näissä kaikissa muissa, mutta ei ole hahmoja tai sellaisia selkeitä siinä nähtävissä ainakaan. Että jotenkin se on erittäin rentoa jo oikea sana. Olet niin tavallaan päässyt siihen niin semmoiseen jokin fiilikseen, että tulee rennosti ulos. Joo, en mä tiedä, mä itse sillä aikaa, että se ei sitä oikein niin tarvitse edes puhuttaa. Niin tietyllä tapaa se on vähän, mulle tulee vaikka jotkut Paul Kleen työt, niin ne on vaan olemassa, ei niitä oikein kauheasti pysty selittämään, että se on sillä tavalla aika lailla täydellinen teos. Se on niinku se on siinä. Niin, kyllä katsottavissa. Hyvä. Täällä on sitten tämmönen selkeästi isokokoinen työ ja ehkä niin kuin enemmän esittävä työ kuin tuo
taas niin abstrakti. Joo. Freestyle. Freestyle, joo. Freestyle, tää on sille, osa dokumenteista tulee joku niinku piirustuksen pohjalta. Tää on sitten ollut siellä Tampereen näyttelyssä esillä viime vuonna semmoinen kuin 666. Aika pieni piirustus. Joo, kyllä joo. Ja se jotenkin jaksaa huvittaa mua niin kovasti, että on ottanut sen sillä syrjään, että haluaa tehdä jonkun duunin sitä kautta ja siinä. Sitten on pientä sanaleikkiä, tyypillistä mulle. Ja nyt on tommoinen vähän ehkä maasana. Joo, tästä on jotkut asiakkaat sanonut, että meillä kuitenkin pääsee käymään, jos sopii etukäteen ajan, niin sanonut sitä, että kun tässä on tää musta pinta ja sitten tulee toi väri sieltä vähän niin kuin alta, niin tulee mieleen sellaiset lapsuuden kuomataidon tunnilla tehdyt työt, missä kaiverettiin sieltä mustana alta väriä esiin. Siinä on hauska ollut, kun ihmiset on niin jotenkin kokenut tämän niin kuin hyvin helposti lähestyttäväksi. Itse asiassa tämä I'm running free jotenkin siellä, vai onko se free, on jotenkin tähän aikaan hyvin sopiva. Aika monet on nyt juosseet sinne metsään, kun oikeastaan mihinkään muualle ei pääse. No niinpä. Me pyöritään paljon tässä, että ei johdu nyt tästä ajasta pelkästään, että se tulee sieltä. Tää on kerennyt justiin ennen tätä kriisiä valmistunut tää teos. Joo. Tää ei ollut vielä koronasta tietoa. Niin, että se ikään kuin merkitys tulee siihen nyt jälkikäteen tämän ajan ja tämän näyttelyajan myötä. Kyllä. Katsotaan vielä yhtä teosta, missä on taas selkeästi hahmo. Tästä mulle tulee niin Venetsian karnevaalit ja sirkukset ja tämmöinen niin kuin huvittanut maailma mieleen. Kuka tämä hahmo on? Hahmo on joku abstrakti olento, että en tiedä, tulee paljon maalattua hahmoja ihmistä, ehkä niinku muotoja jossain määrin, niistä niinku, pyrin sellaisesta niinku pois sellaisesta jotenkin niinku tarkasta määritelmästä, mitä se voi lähteä niinku vapaana liikkumaan johonkin suuntaan. En tiedä, onko se sitten värimaailmasta vai mistä se tulee mieleen. No mä ajattelen tässä on tämmönen hattu ja sitten on tää tämmönen pitsikaulus, mikä on niinku jotenkin semmoset niinku vanhaan teatteriin ja karnevaaliin viittaavat asut, koska ei tää ehkä niinku leimallisesti myöskään mitään hoviherralta näytä, että ehkä johonkin sirkukseen yleensä ajassa. No mä tykkään hatuista. Itse asiassa vanha hattu ja sitten reppu. Niin. Ja mä itse asiassa nyt kun sanot sen, niin piirrän muuten hattuja käy paljon, että niitä tulee näihin duuneihin. Kyllä. Kiitos Kim. Kiitos.